No niin, tarvitsetko kävelemään kossun on 7 ja nyt jatketaan tätä Outlast 2. Mä en viitsi nyt liikkuu mihin, koska mä spawnasin täältä, se paikka minne mä menin viimeksi jossain tuolla. Mutta mä voisin ehkä jatkaa tästä mieluummin. Ja tuolla mun kamera takana on tuommo sisko, että se saa sitä tsekkailla. Uskallaks mä mennä ton naisen luo? En. Kiva hevonen. Nice horsey. Koska mä muistan viime kerralla, että se yksi akka oli täällä. Mä mietin, mikä tässäkin. Vois mä tästä ikkunasta. Mikä tää hide, fuck. Minähän mun pitää mennä, mä en tiiä. Täällä on jotain. Okei. Okay. Ja sitten vähän tämmösiä bandages. Mä en yhtään tiedä minne mun pitää mennä. Tonne ei voi. Ei oo paljon mitään minne mä voin mennä. Se on mä. Ho. Siinä on Jeesus taas. Ku mä oon kierrellyt ja kaarellut ja pääseekö toi ali? Ei varmaan, mulla loppuu batterit. Joo, kuka tää Ezekiel on, koska ne kaikki puhuu siitä. Mut mä en sun lähelle halu tulla. Ehkä se on vähän niinku niille Jeesus. Niin varmaan. Ku täällä ei mitään placea, mihin mä voin mennä. Niinku avata ovia. No niin, tänne pääsee. Ja se ainoa mitä voi niinku panea, että open. Se on lukos. Ui saa, mä katsoin, että ei puske joku. Tyyppi. Siellä oli kolme. Missä? Siinä, sinne. Meitä tonne kolo. Sinne. Aa, tarkka. Tarkka sit, no. Oh fuck. Mikä sitä koloa tarkoittaa? Ai tätä. Siinä, tää on varmaan aidossa. Vaan piilopaikka. Se oli siinä aidossa se kolo. Miten sä oot nähnyt tota? Mitä koloa? Mikä on siinä aidassa? Tässä. Niin. No wow, mä tulin täältä. Aa, no en mä tiedä sitä. Fuck. Eiku. Aa! Tyhmä mä, mun pitää siirtää tää. Nyt varmaan tulee joku häiritse just kun mä oon työntämässä tää. Joo, kato. Tää ei oo reilu! Mä arvasin, mä called it! Minä mä menen, minä mä menen. Mä piilon, mä piilon, mä piilon, mä piilon! Ei se nähnyt mua. Se näki mut! Tää on kunnon häkkeri tää tyyppi. Juokse äkkiä! Miks sä hyökkäätte muitten kimppuun? Come on! Kiipetään. Parkour. Parkour. Mä taisin hukaa tässä. Mä taisin hukaa tässä. Nyt. Come on. Tää peli on tosi epäreilu. Okei, okay, joo. Nyt mä en edes tiedä, minne se meni. Nyt. Oh! Pelää, häiritse mua! Mene pois! Mä työnnän tätä. Mene pois, herran jumala. Juoksa jostain, jostain, nopea, nopea, nopea. Mä en näe mitään, koska mulla on yövalo päällä. Ja tarvii tän jälkeen yövalo, se tulee nyt seinien läpi. Se rikkoo noita aitoja. Nyt jos sä tulet mun eteen, sä oot kyllä ämmä. Sä oot tuolla mun vieressä varmaan. Oi, se rogli on takana. Kivällä. Älä nappaa mun varpeesta. Levätäs tässä vaan, nyt se on tossa mun essille kukkuruu. Fuck! Mun pitää niinku mennä sinne piiloon, mennä sinne piiloon. Fuck, hei mä tarvin tätä kannustusta. Ja pläni, kun sä oot niin fiksu. Okei, okay, mä en tiedä minne se meni. Tää on hyvä piilo, tänne mun kannattaa varmaan tulla, koska ei se varmaan voi ryhmää. Nyt ämmä et tuu silti silleen wee, niinku vitun väärälle. Ei oo batterita enää. Kato. Fuck. Loistavaa.
Se varmaan kuulee tää. Mä kestän ehkä yhden lyönnin. Jes! Pertinainen! Potkase! Jes! Heippa! Et sehän varmaan voi kiivetä tosta yli varmaan myös. Ei varmaan. Mut mun loppuu batterit ihan ystä. Mä en nyt käytä ehkä vielä niitä. Ja siellä venaa paras tyyppiä. Miksi mä käytän tätä kameraa? Mä just sanoin, että mä en tulla batterita. Mä en näe mitään. Älä... Fuck, mä voin mennä tänne. Äkkiä batteri. Äkkiä sulje ovi. Herran jumala. Batteri. Eikö täällä kämpässä ole batteri? Tää näyttää niin elektroniikka. Kämpältä. Elektroniikka rikkaalta. Jep. Fuck. No, jos ei kiillä mikään, niin ei sillä oo. Tässähän paska. Tää imee näitä batterita niin nopea. Yes. Mun nyt pelastaja. What? How to interact? Mitä mä tein? Siirrytään se... täältä päin. No mitä mä tein? Koko ajan vitsi varuillaan tää ladata. Loppui just batteritkin, niin... Onks tää joku safe? Wow. Okei. You know what it is. Ehkä mä lähetän täältä kämpästä nytte. Ja mulla on yksi mulla on tää akku vielä. Mä sain tästä semmosen batteri ja morotyyppi. Se tyyppi mä kääntymään kohti silleen. You what mate? Okei, mä aksentti ihan vitun paska. Mä sitten oliks mikään aksentti. Oo, tuolla... Nää äänet... Tulee seinän takana kun mies kursi. Eiks kuulosta? Sä et kyllä kuule mitään tässä mun vieressä. Fucking hell! Okei, mä rekordoin jotain. Tätä saakelin kirkkoa. Tää on kyllä kivan näköinen place. No niin, nyt on perjantai. Fuck, en mä ollut tänne mennä. Okei, mä jatkan tätä sunnuntaina, koska kirkko on... Ei vaan. Okei, toi place näyttää coolilta tuo. Mitä? Se näkyy jotain. En mä tiedä. Okei. Mitäs veikkauksia mulla täältä paikasta? Tää on tämmönen paikka, mikä on tämmönen luksushotelli, vaikka se on vähän ulkoa huonosti remontoitu, mutta sisältö on semmonen fiini, ja siellä antaa mulle kaikkea kivaa, ja... Kato, tässä on tää iso varska taas. Ja mä kuulen ihmisiä täällä, elikkä... I know I'm not alone. I know I'm not alone. Mä oon niin hyvä laulaa, niin tulee copyrightit. Mikä toi on? Kuku. Tuolla joku mies valittaa. Mut se on Terve. Terve. En ole. En. Otsa? My name's Blake. The outsider. Tyypillä silmi. I'm not anybody's father. I just kill me. You have to kill me. Oh fuck. Im hallo. Noth is coming back. With Mary. He'll hurt her and I'll talk. If you kill me, he won't have reason to hurt her. Please. Fuck. Tais mä oikeesti tappaa tää. Miten mä tapan tän? Hebon. Pikkasen iso tuoli. Okei, mitäs täällä on? Se on lukos. Mä venaan vaan, että joku tyyppi astuu tänne kirkkoon. Silleen. Pörkele poika. Ja täällä on hei synnin puhdistuskirkko juttu. Tää on piilopaikka. Fuck. Siellä. Ei lopu mua. What? Tää peli on niin epäreilu.
come on! Mä niinku menin siihen niinku sinne sisään, ja sit mä olin vaan silleen, aah, tää on piilopaikka, varmaan jossain vaiheessa pitää piiloutua. Ei kun tommonen Sacklin kaljupäjä, oh fuck. Mä en spamina tästä. Mitä? Oh fuck. Eikä toi iso arski, me nähdään se video. Fuck, mä ois pitänyt tappaa tää varmaan. Iso arska ihan tässä vieressä. Moro, älä kato tänne, please. Kohta silleen, hei, mä näen sut. Hehe. God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction in her womb. But Val and his apostate stole away the unborn enemy. The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her. Puhu sinä outsider on minä. Siis outsider on... No, oh fuck, se on puhu mun vaimosta varmaan. Where did Val take her? Mitä? Se on iso arska. En mä sitä kun... Onko se Ezekiel? Oh. The womb that harbors the Antichrist. What? Kuka nainen pitää Antikristusta mukanaan? Mä pidän ainakin takataskus. Kun on jännitys täällä. Okei, älä kerro. Eikö kerro? What? En mä tiiä. Tosi psyykkistä. I'm sorry, Mary. I'm so sorry. Where is the woman? The mines. Up the mountain. Val has her in the mines. You'll never get her back. Not before the birth. We are the hands of the Lord. Okei. Okay. Mäkin. Nääkin on semmoista. Tere! Au. Au. Okei, okay, reilu tyyppi. Joo, kyllä joo. Oh fuck. Nyt ei kannata aivastaa. Achoo! Oh shit. Jos mä oikeesti... Onks täällä vielä joku? Okei, mun pitää mennä etsiä... kaivot. Ei se ei oo vieläkään auki. Oo, mitä musiikki. Oh no! Hei pap! Meikä lähtee nytten. Mä en tiedä minne. Mulla ei oo paljon. Nytten akkua. Ei ainakaan sinne. Oh no. Oh! Tulis mä täältä? En tullu. Mun pitää juosta. Mee eestä kärryn. Okei, okay, nyt mennään. Let's mennään. Äkki avaa se. Avaa se! Älä päästä irti. Työnnä. Fuck, mä olin liian hidas. Olinko? Heippa, mä menen. Ei, älä lyö. Miks mä oon näin hidas? Anna mitään. Me välistä. Läkkiä. En ei hiilaa. Sulle sovi. Aha, fuck you, man. Mennä.
Turpa kiinni, menkää pois. Jättäkää mut rauhaan. Mitä mä tein teille? Mä tulin vaan teille huudeille. Okei, hyvä. Älä sano, että te pääsette tänne. Ne pääsee tänne! Kai. Eiku ei pääse. Nice. Okei, hiila taas meitä tässä. Me löytyy taas batteri, mikä onko. Minne mä oon menossa? Kuka oli taas joku patsas? Mä olet se joku tyyppi. Mihin mun täältä pitäis lähtee? Älä sano, että mun tää kivet joku ajo yli tänne. Oh fuck, mä seikein. Onks täällä mitään place-kohtaa, mistä mä pääsin pois? Vai pitäks mun tippua tänne? Minne mä meen? Tästä. Nice. Okei. Okay. Tsekataas tää place vielä ainakin tässä jaksossa. Jee, kaksi... Mitä noi on? Kehtoa. Oh fuck. Heippa näin. Mä lähen. Okei, mä mietän nyt tynnyrin pillon. Mä en halua, että se tulee mun perään. Mikä plessi toi oli. Mutta, enköhän mä nyt jätä tän tähän. Ihan sama, mun mielestä on aika paljon juttuja tässä, en mä tiedä. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää, että olet kaiken omassa tähän lisäämään. Kossin on ollut 7, moro, loppurejäys.